tervehdys. Ei ole kuulkaa uroksilla, tai varsinkaan urosilveksillä helppoa näillä intersektionaalisen feminismin aikoina, kuten tiedämme. Uros Live Areena on palannut lähtöruutuun Tampereella ja nyt se on jälleen taas ainakin väliaikaisesti nimeltään Tampereen Kansiareena. Pitää siis keksiä uusi nimi, koska oma nimiehdotukseni Akun tehdassali on hiukan ongelmallinen siitä syystä, että ilmeisesti siinä tapauksessa rahaliikenne kulkisi hieman toiseen suuntaan, koska Akun tehdas pyytää niin paljon, niin täytyy keksiä jokin toinen nimiehdotus. Ja oma ehdotukseni siis tässä tapauksessa yhdistää sekä kriisinhallinnan että poliittisen historian että Tampereen maantieteen. Areenan nimi olkoon siis Sori siitä. Sehän on Sorinmäellä. Kuten tiedetään, hallitus päätti jatkaa ravintoloiden koronarajoituksia ainakin marraskuun puoliväliin saakka. Ja se tietää varmuudella sitä, että myös keskustelu koronapassista jatkuu, koska koronapassin käyttöönotolla ravintolat voivat vapautua näistä rajoituksista. No nyt Helsingissä on pitkästä aikaa päästy täyteen messutoimintaan, kun kirjamessut ovat alkaneet Helsingin messukeskuksessa. Ja moni on kysynyt, että miksi kirjamessuilla ei ole koronapassi käytössä. Syy on yksinkertaisesti se, että koska messukeskukseen ei kohdistu, se kun ei ole ravintola, niin mitään viranomaiskokoontumisrajoituksia, niin siellä ei myöskään voi käyttää koronapassia. Tämä varmaan tulee tässä olemaan lähiaikojen keskustelun aihe, koska sosiaali- ja terveysministeriö nyt selvittää koronapassin laajentamista, sen käytön laajentamista ja myös pääkaupunkiseudun koronakoordinaatioryhmä ehdotti jo alkuviikosta, että koronapassin käyttöä laajennettaisiin myös sellaisiin tilaisuuksiin, missä mitään rajoituksia ei ole. Ja joku tarkkaavainen saattoi huomata, että mainittu koronakoordinaatioryhmä hyvin hellävaraisesti ja nätisti myös kehotti rokottamattomia käytännössä pysymään kotona tai ainakin poissa joukkoliikennevälineistä ja ravintoloista. Kehotus oli tosiaankin niin kauniisti muotoiltu, että ei ihme, että jos ei se ihan kaikilla mennyt perille. Hiukan pitää vissiin kiinnittää huomiota siihen, mitä hölisee, koska tuli viikko sitten kysäisseeksi eräässä tilaisuudessa tasavallan presidentiltä, että onko suunnitteilla tapaamisia Vladimir Putinin kanssa. Ja tähän Sauli Niinistö sanoi, että siitä sitten kerrotaan aikanaan. No, mä en siinä mennyt kuin pari päivää, kun kerrottiin, että Niinistö lähtee Moskovaan ja hyvä niin, mutta hiukan pitää näköjään sanojaan varoa. Ennustukset tai kysymykset voivat toteutua hyvinkin yllättävästi ja piankin. Tässä samaisessa tilaisuudessa muuten tasavallan presidentti sanoi, että hänellä ei olisi mitään sitä vastaan, jos tämä maskitouhu jatkuisi vielä vähän pidempäänkin. Nimittäin on kuulemma ollut tosi mukavaa tai ainakin mielenkiintoista pyöriä tuolla pitkin lähikauppoja ja muita, lakki päässä ja aurinkolasit päässä ja vielä maski naamalla on kuulemma itse presidenttikin saanut liikkua incognito, niin kuin sanotaan. Pysykää turvassa.